ohjausvalilla. On aika pieni ja rauhallinen paikka, mutta täällä on silti paljon kaiken näköistä nähtävää. Mä oon viettänyt täällä aika paljon aikaa. Niin mulla on teille muutamia vinkkejä, mitä täällä kannattaa tehdä. Me ollaan just menossa katsomaan Lominan kuuluisia delfiinejä. Mä oon ehkä vähän ristiriitaisessa tunnelmissa, sillä ne delfiinit tulee tänne joka aamu, joka tapauksessa. Ja paljon turisteja menee katsomaan niitä. Eikä niitä kukaan tietenkään pakota tulemaan, eli ihan omasta tahosta ne tulee. Mutta silti tuntuu vähän oudolta, että eikö ne turistit jo häiritse niiden olemista siellä. No niin, nyt on käyty katsomassa delfiinejä ja se oli ihan yhtä hölmäläistä hommaa kuin aikaisemmallakin kerralla. Ei menty mihinkään rauhallisempaan paikkaan, vaan siinä ihan samassa kohdassa pyörittiin niin kuin kaikki muutkin kymmenet veneet. Siellä on välillä vähän joku evä vilahti ja sitten kaikki lähtee siihen perään. En ehkä suosittele. Kannattaa tehdä jotain muuta täällä. Nyt me lähdetään snorkkelemaan ja toivottavasti se on vähän fiksumpaa hommaa. Tämä snorklaus on ainakin paljon hauskempaa hommaa. Suosittelen sitä enemmän kuin delfiinien bongausta Lovinnassa. Lapset haluaa, että niille heitetään kolikoita, joita ne aikoo sitten sukeltaa. Ja katsotaan, löytääkö se. No niin. Abis. Oisit heittänyt noille pienimmille. Me tultiin tänään tänne Lovinan Hot Springille. Täällä on kuumista lähteistä tulevaa vettä on laitettu tämmösiin altaisiin. Ja siellä sitten ihmiset villuu ja siellä on tämmösiä hierovia suihkuja ja muuten vaan voi rentoutua täällä.
tavallaan tuntuu vähän oudolta, että täällä on muutenkin niin kuuma, että miksi pitää mennä lillumaan kuumaan veteen, mut on se ihan yllättävän ihan kivaa. Ja tää on tosi kaunis paikka muutenkin, täällä on paljon viidekkoa ympärillä ja luonto lähellä. Tää paikka on tosi suosittu myös paikallisten keskuudessa ja ne tulee tänne just tämän veden takia, jonka pitäisi olla jotain parantavia vaikutuksia, on hyväksi iholle ja mitä lie nuorentaa, en ole ihan varma mitä kaikkea se tekee, mutta hyväksi on tämä vesi. Ja totta kai täällä käy sitten aika paljon turistia kanssa. Jos Lavinnassa haluaa shoppailla, mutta ei oikein välitä noista rantakatujen kaupustelijoista, jotka yrittää tyrkyttää koko ajan jotakin tai ei tykkää tinkimisestä, niin voi tulla tällaiseen kauppaan kuin Krishna. Täältä löytyy kaikkia matkamuistoja, vaatteita, mitä ikinä turisti nyt haluakaan ostaa. Ja täällä ne on valmiiksi hinnoiteltuja vielä ihan edulliseen hintaan ja niitä saa rauhassa katella, joten tää on aika helppo paikka tehdä ostoksia. No niin, nyt on ostokset tehty. Ostettiin vähän valilaisia herkkuja, saippua ja nasikorjakauhaa. Tässä Kristan takana on tämmönen ravintola-alue, mikä on yllättävää kyllä lähinnä paikallisten suosiossa. Me käytiin täällä yksi kertaa syömässä illallista. Oli tosi hyvää ruokaa, hyvä hinta-laatuisuute ja tosi tunnelmallinen paikka. Varsinkin illalla täällä näkee valoja ja täällä näitä suihkulähteitä. Kiva paikka, jotenkin myös päivällä.